EPT Barcelonan toinen pelipäivä on päättynyt. 9 suomalaista lähti päivän kamppailuun ja 8 heistä on nyt katsomossa. Aika suuri joukko tuolla baarissa hukuttelemassa murheita, mutta päivän suomalaisten ykkösmies ja ehdottomasti tyytyväisin suomalainen istuu tässä vieressä. Hevi, meni mukavasti. Joo, siis pelasin varmaan paremmin kuin ikinä, että ei tullut yhtään virhearviointia koko päivän aikana. Ja kaikki bluffit meni just oikeisiin kohtiin, vastustajat kippas osasin lukea tilanteet. Kaikki meni aivan loistavasti. Aivan. Alkupöytä oli vähän nihkeä, että siellä ei hirveästi ollut ilmaisia merkkejä ainakaan tarjolla. Toisin niinku Paasosella, mutta se onkin sitten ihan toinen. Paasono on jo jossain muualla. Se onkin sitten toinen story, mutta niin. Ja sitten kuitenkin se varsinainen rassi ajoittui sinne ihan loppupäivään. Sut siirrettiin toiseen pöytään ja sitä alkoi tapahtua. Joo, siis ehdin siinä toisessa pöydässä pelata aika montakin tuntia itse asiassa. Niin, ennen kuin alkoi tapahtua. Niin. Että oikeastaan toi vika tunti oli siinä semmoinen aika mielenkiintoinen. Joo, että mä olin siinä ryöstellyt parilta kaverilta just sopivasti ja sitten se kyllästyi ja puski mulle niin kaikki merkit kymppiparilla ja just silloin mulla oli ne ässät, että ja siitä tuli aika mukava potti ja sä pääsit siitä. Mihin asti sä nyt sitä sitten pääsitkään? 72 tonnia. Niin, ihan loppuun, mutta sitä ennen piti kuitenkin voittaa vielä yksi toinenkin potti, jos mä oikein muistasin ihan lopussa. Joo, niin. Se oli tässä vähän hankala maksu, kun kaveri reissaa, mä löin riireissun S-rouva suitilla ja sitten se puski heti tai suht koht heti oolin. Se oli aika iso lyönti. Piti siinä vähän laskea pot odseja ja kaverin imagoa ja YMS ja mietiskellä, että mitähän sillä kaverilla nyt on. Päätin sitten kuitenkin maksaa ja sillä oli S9. Joo. Että riidit oli kohdallaan jälleen kerran. Niin, sit se floppi meni siitä ihan ohi, mutta Tönnissä kävi jotain hassua. Tönnissä tuli 9 ja Riverillä mä sain värin sitten. Aivan, kuitenkin. Se 9 avasi sulle värinvedon, joka tuli niin sitten Riverillä. Ja sä sait siitä komeen 50 kilon potin ja nyt on 72 kiloa melko taso. Joo, mutta eikö se ole kivaa, kun tää pokeri välillä kulkee? On, eihän se. Joo. Ja eilen tuli kuopattu ihan tarpeeksi, että niin, rahapelit nyt, ei mennyt niin hyvin. Nyt sitten huomiseen hyvillä mieli. Aivan, joo. Ja sä lähdet nyt oikeastaan sitten isoimmalla stäkillä suomalaisista huomiseen ja me toivotaan sulle parasta mahdollista menestystä ja toivotaan, että voidaan tehdä sunnuntaina niin kuin semmoinen oikein tyytyväisen miehen haastattelu. Joo, kyllä se finaalipöytä on aina tavoitteena. Että oikein. Finaalin jälkeen tehdään sitten toinen haastattelu. Tuuria matkaa. Kiitos.